Määränpääsi on oikealla. Tervetuloa uuden jakson pariin ja nyt päästään veitsien maailmaan. Tällä kertaa oikein syvällisessä meille suomalaiset laatuveitset. Me ollaan täällä Rosellilla, tässä on Markus, joka pyörittää tuotantoa täällä. Kiitoksia kutsusta. Kiitos. Ja nyt käydään vähän tässä jaksossa läpi, että miten tämmöinen aika paljon itse asiassa ymmärtääkseni käsityönä tehtävä suomalainen laatuveitsi syntyy. Mutta ennen kuin mennään tuohon pajaa pyörimään, niin kerros vähän, Roselli, mitä kaikkea te teette ja minkälainen firma te ootte? Joo, eli tervetuloa vaan meidänkin puolesta. Ja Roselli on tämmönen likipitää 50-vuotias käsityöpaja Kuhmosissa ja meillä päin sanottuna. Mutta tosiaan alusta lähtien on tehty puukkoja tarpeeseen, eli Heimo Roselli on perustanut aikanaan tämän yrityksen ja se on puhtaasti perustunut siihen, että on tarvittu hyviä työkaluja tonne erä- ja metsästyskäyttöön. Ja sitten vuosien saatossa niin repertuaari on laajentunut paljon, eli Nyt on jo kirvestäkin täällä näkyy vähän. Joo, ja kirves on ollut itse asiassa aika kauankin tuotannossa mukana, että totta kai eräreissulle kirves tarvitaan ja sitten on myös tosiaan sitä veitsipuolta siellä ja sitä on tuossa nyt viime vuosina jonkun verran pyritty uudistamaan sitä veitsipuolta ja se on tavallaan mikä sitten tonne keittiöpuolelle ja etenkin sinne pihvihommiin, niin totta kai siellä tarvitaan myös hyviä veitsiä. niin sielläkin. Tässä oli itse asiassa muutama esimerkki, niin kuin näette, niin on kyllä todella tyylikkään näköisiä. Ja käydään vielä läpi tuossa myöhemmin, mutta esimerkiksi näissä, jos oikein mietitään, niin teillä on visakoivua käytte pääosin tässä kahvoissakin. Joo, kyllä. Eli se on meidän kahvoissa ihan pääraaka-aine, toi kotimainen visakoivu. Ja siinä tosiaan vielä kans silleen, että halutaan, että se oikeasti on hyvä kuvio sitä visakoivua. Kattelee vaikka tuossa teidän nettisivuja, että nämä nyt ei ole ihan niitä sanotaan, että markettitason hintaluokkaa olevaa tavaraa, vaan hinnat pyörii käytännössä jostain 100 eurosta. Sinne mä katsoin, että kalleimmat taitaa olla melkein 2000 euroa ne damaske tämmöiset puukot. Mihin se perustuu, että se hinta on sen verran paljon korkeampi, niin mitä te teette muuta kuin käsityö tietysti, mutta varmaan onko raakamateriaalissa jotakin erikoisempaa? No, perustuu siihen suomalaiseen käsityöhön ja varmaan tämän päivän aikana nähdään tässä, eli meidän talon sisällä tehdään käytännössä melkein kaikki itse. Ja tämmönenkin veitsi, niin siinä on erittäin paljon työvaiheita, että se on sitten maalissa asti. Toinen sitten on se materiaalipuoli, eli oman osansa tekee hyvä nahkainen teräsuoja. Eli eihän hyvä veitsihän tarvii ehdottomasti myös hyvän teräsuojan. Erikoisuutena meillä on se oma UHC-teräs, niin se tulee myös suomalaiselta valimolta meille se aihio ja jokainen ymmärtää, kun kuumennetaan terästä sulamispisteeseen, niin siinä palaa aika paljon energiaa. Ja tästä teräksen kovuudesta tuossa terotusjaksossa käytiin vähän läpi ja puhuttiin siinä, että sitten kun aletaan mennä siinä mittaristossa yli 60, niin sitten ollaan kovassa materiaalissa. Ja jos oikein teidän nettisivuilta luin, niin tämä taitaa olla jotain 62-63 kovuudeltaan. Joo, eli se on tosiaan se meidän UHC, niin tällä hetkellä se käyttökovuus, mihinkä siinä mennään, niin se on 63 HRC keskimäärin. Perheyritys alun perin ainakin, varmaan tätä vieläkin olla jossain määrin omistajasukua mukana. Kyllä on. Mitä teillä tässä karkeasti ottaen porukkaa, montako tyyppiä työllistätte tällä hetkellä? No meillä on pikkusen toistakymmentä, 12 henkeä tossa, tai onkohan meillä nyt 10 koko aikasta ja pari osa-aikasta, mutta kuitenkin vähän toistakymmentä henkeä töissä. Ja voisi kuvitella, että mitä tämän tyyppisiä pajoja on itse tuossa arkiduunihommissa rekrypuolella pyörinyt, niin aika pitkiä työsuhteita voisin olettaa, että on. Joo, kyllä.
No tässä on oikeastaan, nyt kun yritys on jo tosiaan tulee se 50 vuotta kohta just täyteen, niin meillä on ollut tässä kyllä semmoinen sukupolven vaihos tavallaan menossa, mutta meillä täällä edelleen löytyy semmoisia henkilöitä, kellä on todella pitkä työsuhde takana. Nyt päästiin tänne tuotannon puolelle, niin kertokaa nyt heidät ensimmäisenä, että mitä tässä nyt tapahtuu. Tässä on sitä paljon puhuttua teidän laattaa. Tämä on nimenomaan sitä. Tämä on ihan alkuvaiheessa Valimolta tullut tämmöisenä harkkona ja tästä lähdetään työstämään sitten ohuempaa ja ohuempaa. Eli nyt ensimmäinen työvaihe on mikä? Elikkä ensimmäinen työvaihe, kun tämä harkko tulee, niin tämä pitää saada 2 osaan ja sehän tapahtuu sitten korkeassa lämpötilassa ja valssin läpi vetämällä ja sitten se katkaistaan tuossa. Sen jälkeen sitten tulee 2 tuommoista kappaletta, joita lähdetään sitten leipoon ton valssin läpi niin, että siitä tulee tarpeeksi ohutta, että sitä voi työstää. Selvä. Ja mitäs tuo uunin lämpötilat tällä teräksellä, niin paljonko nämä käsittelylämpötilat nyt sitten tässä vaiheessa on? No, tarkkaa lämpötilaa en kerro, kun se on meidän juttuja, mutta sanotaan, että 1000 asteen molemmin puolin pelataan. Tämähän on niin kuin vuosikymmenien aikana toi Heimo Roseli kehittänyt tämän materiaalin ja se on jalostunut täällä sitten siinä aikana eteenpäin ja nyt ollaan ton näköisessä harkossa, mikä tällä hetkellä on käsissä. Ja se miten se eroo, niin monessa aineessa käytetään tosi paljon seosaineita, on kromia, vanadiumia, mitä kaikkea muuta löytyy, mutta meillä ei ole niitä tässä. Eli tämä on tavallaan puhdas, erittäin korkeahiilinen teräs. Tuon niin kuin hiilen merkitys nyt vielä, niin kun puhutaan korkeahiilisestä teräksestä, niin mitä se vaikuttaa siihen? No sen avulla päästään tosi korkeaseen kovuuteen siinä teräksessä. Sitten toinen, mikä tulee, niin tässä meidän valssauskäsittelyssä salaisella reseptillä, niin me saavutetaan tuohon teräkseen niin hieno rakenne, että tavallaan siellä ei ole tämmöiset niin kuin perinteiset raerajat näkyvissä. Että se enemminkin murtokokeessa muistuttaa paremminkin pulveriterästä, niin siitä tulee se meidän salaisuus sinne. Nyt kun olet käyttänyt teidän omia välineitä ja sitten niitä kaupan keittiöveitsiä, niin miten sä huomaat tämän kovuuden vaikutuksen siinä? No onhan se ihan eri tasoa terävyydeltä ja käyttökokemukseltaan sitten, että kun sitä ruvetaan tomaattia tai jotain muuta haastavampaa leikkaamaan, niin kyllä siinä ero huomaa, ettei sitä oikein. Kai meitä lensi kaikki muut kaapista pois, kun pääsi näiden puukkojen makuun. Niin. Okei. Tuossa on tommonen möltti, niin jos mietitään tommosia niin kuin normi keittiöveitsen kokoisia veitsiä, niin montako veisitomuudesta yhdestä teräslaatasta saadaan? Sitten tulee 2 pitkää lattaa tulee tosta niin. ja riippuen terän koosta, ehkä 8 keskimäärin keittiöveistä. Eli siinä on valssin rullakossa on eri paksuisia osioita, joista sitten lähdetään sitten aina kerta kerralta ohentamaan. Ja ihan ensin sitä lasketaan tästä ensimmäisestä osiosta. Toki sitä valssia säädetään sillä, että sitä saadaan sitten niin oikeaan paksuuteen. Ja ensimmäinen kerta läpi uuniin lämpiään, sitten toinen kerta läpi, jolloin se katkaistaan ja sitten taas uuniin lämpiään. Sitten se tehdään vesikäsittely, missä se materiaalin lämpötila muutetaan nopeasti ja se on tärkeä osa sitä hommaa. Okay. Ja väriä pitää seurata koko ajan, se on myös tärkeää tässä hommassa. Mikäs silloin oli merkitys, sit, kun se tuli tuolta äsken pihalle tuollaisena hehkuvana, niin sä tauoit sitä hetken aikaa tuossa alasimen päällä? Mä yritän saada sitä sitten mahdollisimman suorana, että se on helpompi sitten tuolla hioa tuolla koneella, mikä tuolla nyt taustalla hioo niitä. Okei. Että se pysyy siinä magneetissa kiinni. Selvä. No on tämäkin omanlaista taidetta, kun näissä kattelee. Vaikka itse nyt aikoinaan metallivehkeiden kanssa ollut tuolla Rautaruukin paikalla tekemisessä, mutta oli vähän raskaampaa rautaa kuin tällainen. Tässä on aika hienoja juttuja kyllä. Tässä tulee kuntoutua. Kyllä tämä on vähän vajaa 7 kiloa ja sitten kun tämä on noiden pitkien pihtien päässä, sitten pitää varoa sitä lämpötilaa ja muuta. Eli tässä päivän aikana hikoilee sillä lailla, että 4 litraa vettä saattaa mennä ja pari kertaa vessassa. Miten kuinka monta kertaa on näpit palannut? Joka kerta palaa. Siihen on tottunut jo, ei sitä enää huomaa. Niin, ja täällä monesti ottaa sellaisia teriä käteen, mikä on toisen mielestä kuuma, mutta ei sitä itse oikein enää huomaa sillä. Niin, eli kun tässä jossain oli, että joku huippukokki sanoi, että niin paljon on jo poltettu, että pystyy valarotapannusta ottamaan kiinni, niin se on jo vähän pidemmällä sulla, että sä voit niin kuin helpostikin. Joo, kyllä sitä ehkä välillä jopa vähän huolissaankin sillä kun ei tunne sitä kuumuutta sillä mutta se on osa tätä hommaa. Että. Kyllä. Nyt me ollaan saatu tosta noi teräkset oikein paksusena tulemaan, eli nyt täällä on sitten tämmönen rauta, niin... Tää on laserleikkuri ja siinä meillä on nyt se UHC-latta sisällä ja
sitten sen mukaan, että minkälaista terää halutaan alkaa valmistaa, niin siitä aletaan leikkaamaan sitten aihioita sen mukaan. Eli eka tässä irrotellaan aihiot ja sitten niitä lähdetään työstää eteenpäin tasohiomakoneella. Otetaan vähän lähemmäs tavoitepaksuutta ja sitten tehdään niille erilaisia lämpökäsittelyjä. Ja sitten kun aihio on sillä mallilla, niin sitten ne lähtee tonne toiseen verstaaseen, tuohon meidän vanhalle pajalle, niin se lähtee sinne karkaisuun ja päästöön. Teräaihion rakenne, että se on mahdollisimman vakaa ja muuten, niin siinä tulee esimerkiksi tämmöinen jännityksen poisto hehkutus tulee välissä. Ja sitten vasta lähdetään tekemään oikeaa karkaisuhehkutusta sille. Ja mitä, jos niin kuin esimerkiksi tuon jännityksen poiston ei jättäisi tekemättä, niin mitä sille rupeaa kääntymään jossain vaiheessa sitten se terä pahimmillaan, vai miten sille käy? No joo, siis siinä on tietysti kaikkia eri juttuja, mitä halutaan saada stabiilimmaksi siinä. Mutta se on yksi esimerkki, mitä voi käydä, että ne vääntyilee pahemmin sitten karkaisussa. Tässä on sitten se jatkovaiheita, mitä tuosta latasta tehdään, että tämä on pitkä EP ja tässä on sitten kokki-aihio. Ja nämä on molemmat UHC:tä. Joo. Nämä on ollut jännitteen poistossa justiinsa. Täällä alkaa kiteytyä tuo toiminnan alku. Mennään katsoa vähän sisälle, että miltäs meidän niinku... Tää on tämmönen niinku oikein kunnon... Meidän vaarilla näytti aikoinaan siellä sen pajassa tämmöiltä samantyyppinen, samanlainen tuoksu, tämmönen oikein kunnon niinku... tekemisen meininki. Kyllä joo. Tossa oikeastaan suoraan tuossa eessä on toi meidän vanha pudotusvasara, eli tuolla edelleen saadaan muottiin noita ei ole puukon teräaihioita. Noita ei joka paikasta enää löydy. No, ei varmasti löydy. No on siinä välineellä kokoa. Sitten päästiin tänne toiselle puolelle ja nyt perehdytään vähän tämmöiseen niin kuin erikoisemman teräksen käsittelyyn. Tässä on Seppä Juho. Ja kerros nyt, mitä meillä on siinä edessä. No niin, tässä on tällainen damastiterä, eli kokkiveitsi. Tämä on tämmöistä, tässä ei ole kerroksia niin hirveästi kuin normaalissa eräpuukossa. Tämä meillä on eräpuukot, niin niissä on noin 1000 kerrosta. Oho. Ja tässä on 37 kerrosta. Kerroksesta. Ja avaa sitä logiikkaa vielä nyt näin Joo. peruskansalaiselle, että mitä se tarkoittaa. Joo, eli kun aletaan tekemään damastia, niin meillä on vähintään 2 eri materiaalia. Tehdään aloituspakka ja siinä yleensä käytetään hiiliterästä ja rakenneterästä. Ja sitten jos halutaan saada siihen kunnolla kuvioon, niin siinä on nikkeliä mukana. Okay. Eli me käytetään nikkeliä, hiiliterästä ja rakenneterästä. Ja ne kerrokset aina vuorottelee. Eli tässä kun on nämä rautoja, on esimerkiksi tavallinen rakenneteräs, sitten tulee hiiliteräs, sitten tulee taas rakenneteräs, hiiliteräs ja rakenneteräs. Ja niistä tehdään semmoinen aloitusnippu. Joo. Sitten kun se on tehty, me laitetaan kappale ahjoon, kuumennetaan se reippaasti tai hitsauslämpötilaan ahjossa, taotaan se alasimen päällä yhtenäiseksi nipuksi, eli hitsataan. Ja kun tämä ensimmäinen hitsaus on tehty, se venytetään se pakka, katkaistaan keskeltä ja taivutetaan päällekkäin. Ja sitä tehdään niin kauan kuin halutaan. Eli ne kertaantuu aina ne kerrokset. Ja sitten kun se pakka on valmis, niin sitten sitä tehdään terä. Ja ne kaikki eri kerrokset, niin ne korostuu siinä vaiheessa, kun se terä hapotetaan. Eli hiili näkyy aina tummana terässä. Nikkeli näkyy vaaleena, samoin rakenneteräs. Se nikkeli korostuu siinä justiinsa, kun se on vielä vaaleampaa kuin tämä rakenneteräs. Kuinka paljon nyt Seppä pystyy niin kuin itse määrittelemään sitä, että minkä näköinen kuvio siihen niin kuin syntyy? Vai onko se vähän niin kuin, että taidetta tulee sitten suurin piirtein semmoisella raaka-aineella, mikä on tullakseen? Vai? Kyllä sitä pystyy määrittelemään. Eli siinä on ihan eri variaatioita, mitä kaikkea pystyy tekemään. Joo. Ja vielä toisiin, sanoppa vielä, mikä tämä takana oleva... No tämä on hiiliahjo. Eli tämä on se ihan perinteinen ahjo, missä Miten se niin kuin toimii? No sinne pistetään tulet ja me käytetään koksia tässä. Mm-hmm. Ja siellä on sitten
pohjalla tällainen, tätä sanotaan tätiksi. Joo. Ei tatti, vaan tätti. Ja sieltä tulee ilmaa, ja mitä enemmän sinne painaa ilmaa, niin sen kuumemmaksi se käy. Joo. Mä yleensä hitsaan siihen niin kuin varren kiinni. Joo. Ja se laitetaan tonne noin ja peitetään hiilillä kunnolla. Siinä on alla ja päällä hiiltä. Yes. Ja miten se niin kuin karkeasti ottaen, puhutaanko minuuteista vai tunneista, mitä siellä pidetään? Minuuteissa. Joo. Et se nyt tietenkin riippuu, kuinka paksu kappale siinä on. Plus sitten siinä käytetään, siinä hitsauksessa käytetään, no, mä käytän booraksia siinä. Että se estää se, ettei se pala pilalle tuolla ahjossa. Eli mites ne on sitten? No se on semmoista jauhetta, mikä sulaa siihen päälle. Et se estää sitä terästä hapettumasta. Okei. No, kyllä on, tää on aika hieno niin kuin kädentaito. Siis pakko kysyä, että jos sä osaat varmaan karkeasti sanoa, montako tällaista seppää Suomessa on, jotka esimerkiksi näitä namastia pystyy niin kuin takomaan? Kyllähän siis puukon tekeminenhän on nykyään, ja kyllähän niin kuin tekijöitä on paljon. Ja on vähän itteensä. No, ei se ihan jokainen puukon tekijä, väitän, että ei kuitenkaan ihan tällaiset. Joo, no ei se ihan, kyllä sitä täytyy tehdä jonkin aikaa, että se onnistuu. Superhienoja ja mitä mä kattelin teidän nettisivuilla vähän veitsiin perehtynyt, niin nämä nyt lähtee käytännössä varmaan jostain niin kuin 500 sitten ylöspäin kyllä. Hintalaput. Onko toi niin kuin periaatteessa toi ulkonäkö tekee tuossa niin kuin sen suurimman osan tietysti ja käsityö. Onko sillä niin kuin käytettävyyden kannalta tällä tekniikalla jotain merkitystä? No mun käsittääkseni ei ole sillä lailla, että se on toi ulkonäkö siinä se kaikista oleellisin asia, että toihan on siis kehitetty aikoinaan sen takia, että kun teräslaadut on ollut niin kuin tämmöisiä niin kuin epätasalaatuisia. Että sitä on hitsattu sitten nippuun erilaisia teräksiä, että oltaisiin saatu semmoinen niin kuin stabiili terä. Ja sitten on huomattu, että siihen tuleekin kuvioa. Niin sitten on ruvettu käyttämään niin kuin ihan koristelussakin. No niin, joo. Ja näitä taidetaan jonkin verran ihan, miten ymmärsin, niin ihan keräilläkin. Joo, kyllä. Ne ei välttämättä ihan ei ole niin kuin semmoiseen jokapäiväiseen kokkitouhuun. No kyllä ne siinäkin menee ihan, että eihän siinä mitään. Että kyllähän hyvällä työkalulla on mukava tehdä töitä ja vielä jos se näyttääkin hyvältä, niin no se on totta, kyllä. Positiivinen asia. Joo. Tämä on hieno. Tämä on sitä niin kuin kädentaitoa parhaimmillaan, mitä niin kuin Suomessa vielä onneksi nyt on olemassa ja minkä takia me tänään täälläkin nyt ollaan. Sitten tässä oli tämmöinen joku vähän semmoisten vanhemman liiton kone, niin kerros, mikä härpäke? Joo, eli tässä on tämmöinen kohtuullisen vanha pudotusvasara. Ja tässä lyödään puukkoteräaihioita muottiin, eli tehdään niin sanottua muottiin tauntaa. Tämä ei ole sitä meidän omaa UHC-terästä, vaan tämä on tehdasvalmisteista terästä, niin me halutaan tätä tehdä pikkusen paremmaksi. Okay. Eli saadaan sitä metallin kiden rakennettua parannettua tässä. No niin. Eli meillä on nyt tässä tämmöinen niin kuin muotoon leikattu terän aihio ja sitten se menee tonne ja sitten kuluu helvetinmoinen jysähdys, mä peikkaan ja sitten siitä tulee tommonen niin kuin lituskampi. Kyllä. Kohta saadaan vasara käyntiin, niin pistetään tulpat korviin. Katsotaan miten käy. Sieltä se nyt tuli. Joo, sieltä se tuli ja niin kuin nähdään, meillä olisi vielä pikkusen varaa korkeammaltakin pudottaa sitä. No niin. Ja sitten päästään seuraavaan vaiheeseen, niin tätä aikoinaan tuolla jossain metallurgien oppitunneilla kuuli sanan karkaisu ja päästäminen, mutta kerropas mitä nyt tässä tapahtuu sitten. Tuossa aikaisemminkin nähtiin näitä aihioita, mitä nyt on valmisteltu sitten ja tälle ei ole tehty varsinaista karkaisukäsittelyä vielä. Tämä on tuonne kirkkaamman värinen, niin tämä sitten nostetaan tuossa uunissa karkaisun lämpötilaan ja sitten se sammutetaan, kun se on saavuttanut sen tietyn lämpötilan, niin sammutetaan tonne kastamalla öljyastiaa. Ja sen jälkeen se on kova, mutta se on myös hauras se terä sen karkaisun jälkeen. Eli sitten tarvitaan toinen lämpökäsittely sen perään, eli päästö. Okay. Ja sitten päästölämpötilalla, päästöajalla pystytään vaikuttamaan siihen, että minkälaiset ominaisuudet siihen saadaan. Ja tässä me nähdään päästetty. Tämä on tämmöinen pikkasen sinertävä terä niin sen jälkeen se on sitten saavuttanut semmoiset ominaisuudet, mitkä me halutaan sille terälle.
Jos mennään vielä noin karkasun karkeasti lämpötilat, niin missä lämpötiloissa silloin pyöritään, kun se sinne ensimmäisen kerran menee siis? No siellä ollaan niin kuin päältä 800 asteen lämpötilassa suunnilleen. Ja miten pitkään se siellä sitten niin kuin... Se taitaa olla meillä 10 minuuttia nyt vakiintunut se karkasuhehkutus. Joo. Mutta tosiaan, no joo, se on niin kuin vuosien mittaan haettu, mutta tehdastekoiselle teräkselle löytyy taulukot suoraan, mitä se on. Mutta sitten tämä meidän UHC, se on taas niin kuin asia erikseen. Mitä kovemmaksi terä jätetään, niin sitä kovemmin se kestää kulutusta, mutta se on hauraampi. Taas sitten kun tiputetaan vähän pehmeämmäksi se terää, niin se on sitkeämpi, se kestää vähän enemmän jopa tietynlaista väärinkäyttämistä ja se antaa vähän anteeksi sille. Että niin kun se on, haetaan sieltä se yhdistelmä, että mikä on toivottu mihinkin tuotteeseen. No onko esimerkiksi puukossa, niin kun jos mietitään niin kun 2 käyttötarkoitusta, vaikka mietitään, että sulla on tommonen niin kun raffi eräpuukko tai sitten sulla on joku tommonen niin kun nylkypuukko jollekin riistakaverille, niin tehdäänkö nämä tavallaan eri tavalla esimerkiksi tässä päästämisessä tai prosessissa? Kuinka paljon nämä eroaa tämmöisen niin kuin eri käyttötarkoituksia oleva puukkojen niin kuin terämateriaalien osalta? No kyllä me oikeastaan liikutaan siellä aika lähellä, eli me kuitenkin halutaan, että siellä on se hyvä kulutuskestävyys. Ja sitten taas se, että kun me tehdään ja myydään laadukkaita tuotteita, niin me tavallaan halutaan myös viestiä, että ei sitä voi käyttää ruuvimessille sitä puukkoa. Että hyvästä tuotteesta täytyy pitää myös hyvää huolta. Joo. Tässä on ihan käsin hiontana nauhakoneella hiotaan noita teräaihioita eteenpäin. Eli siinä on kaverilla askillinen teräaihiota pöydällä ja siitä se valmistuu. Aika handcraftia on kyllä. Joo, kyllä täytyy sanoa, että toi homma, jos mä itse hyppäisin tohon penkkiin, niin ei tule samannäköisiä teriä. Kaverilla on jokunen vuosi takana vissiin tätä hommaa. Kyllä sillä on. Mä sanon aina, että se on ollut 100 vuotta talossa, mutta ei tää niin kauan ollut pystyssä. Tässä vaiheessa näkyy tosi hyvin se kovuuden ero, mikä on tuossa meidän UHC:ssä verrattuna sitten tavalliseen tehdastekoiseen teräkseen. Eli toi hiontanauhan kulutus, niin se on huomattavasti kovempaa tämän UHC:n kanssa. Okei. Sitten olemme saapuneet, voisi sanoa, että meikäläiseltä kotoisin tunnelmiin. Meidän isähän on puuseppä ja mäkin on kova poika nuorempana ollut sorvaamaan, vaikka joku voisi sanoa, että näistä veitsen käyttötaidoista aina välillä tulee joku vittuule, ettei se osaa käyttää, niin olen joskus osannut käsilläni jotain tehdä. Mutta ja vielä suosikkimateriaali, mitä aikoinaan tykkäsin myös itsekin käsitellä, niin visakoivua. Joo, kyllä. Eli visakoivu on tavallaan ollut meilläkin semmoinen tavaramerkki oikeastaan sieltä alkuajoista asti. Että kotimaista laadukasta visaa käytetään ja tuossa sen verran kattelin, niin tälle vuodelle on taettu 4 tonnia käyttää tämmöistä kuivaa visalankkua tälle vuodelle. Kerros vielä tämä visakoivun tarina, että miten visakoivua kasvatetaan. Eikö tämä on vähän tämmöinen niin kuin määrätynlainen mikä niin kuin kasvain tai joku epäpuhtaus tavallaan sinne koivussa? No joo. Onko se niin kuin, se on periaatteessa virus, näin mä oon joskus se jostain, mutta joka tapauksessa se on tavallaan jonkunlainen virhe. Joo. Ja sitten on olemassa sellaista ikään kuin luonnonvisaa, mutta sitten on myös jalostettua kantaa, eli puhutaan niin sanotusta kloonivisasta. Joo. Ja siinä sitten niin kuin päästään tosiaan tämän näköiseen kuvioon. Hartolan suunnalta tulee meille. Siellä on 90-luvulla tosiaan kovastikin kasvateltu sitä visaa, laitettu kasvaan. Niin. Tähän tulee tosi hieno kuvio. Sä mainitsit tuossa aikaisemmin vielä, että teillä on vielä sekin, että te haluatte sillä lailla, että se kuvio on tarpeeksi voimakas myös, jotta te niin kuin laitatte sen tuohon tuppeen. Luokitellaan sitä, että totta kai jos me tehdään damasti oikein premium veitsi, niin totta kai me valkataan siihen parhaat kuvioista kahvat ja taas sitten johonkin tuotteeseen, mitä myydään vähän halvemmalla, pystytään pikkasen laimeempi kuvio laittaa. Joo. Mutta toki, jos me myydään visakoivusta kahvaa, niin kyllä sen pitää näyttää visakoivulta. Onko visakoivulle joku muu syy kuin se, että se on nätti tämmöinen suomalainen puu? Onko sillä niin kuin käytettävyyden kannalta jotain tai käsiteltävyyden kannalta syy, miksi te käytätte sitä? Tai onko jotain muita puita, mitä te sitten käytätte myöskin?
Kyllä se on se koristeellisuus, minkä takia se on siihen varmaan valikoitunut. Toki pieniä määriä käytetään jotain muutakin. Et meillä on ollut käytössä Amerikan punajalavaa ja se on tullut sen punaisen sävynsä vuoksi, että on haluttu tehdä vähän erilaista variaatioa, mutta se on hyvin pieni määrä verrattuna tähän, mitä sitä käytetään. Että kyllä tämä on se ykkösjuttu. Ehkä vielä perspektiivinä niin kuin tämän hinnasta, jotta porukka saa käsityksen, kuinka arvokas tavaraa. Eli miten nyt karkeasti, jos miettii normikoivu versus tämä visakoivu, niin... No joo, jos mietitään tätä, niin on tämä niin kuin helposti 5-6 kertaa kalliimpaa kuin normaali koivulankku. Huomattavan arvokasta siinä suhteessa on. No joo, ja tuota määriä, mitä te käytätte, jos 4000 kiloa menee, niin siinä puhutaan jo kyllä niin kuin jo 10 000 euroista vuositasolla silloin. Kyllä joo, kyllä. Että se tavallaan ehkä avaa sitä, että tavallaan hinnoittelua myös meidän tuotteille. Että, kyllä. Laadukas tuote, laadukkaat materiaalit, niin totta kai joudutaan sen mukaan hinnoitteleenkin. Selvä homma. Eli sitten me ollaan täällä, niin kuin, puhutaan teidän kielellä kokoonpanosta, niin mitäs tässä tapahtuu? No joo, eli nythän me on saatu se terä valmiiksi. Tässä on UHC karhunkynnen terä esimerkkinä. Siihen on sovitettu sitten jo hela. No. Hela siihen valmiiksi hollille ja sitten meillä on tämmöinen sorvattu visakoivunen kahvaihio, niin tässä vaiheessa sitä sitten rupeaa puukko kasaantumaan. Liimataan kasaan ja sen jälkeen se kokoonpanos tästä ihan käsivaralla sitten hiotaan se kahva viimeiseen muotoonsa. Tarkka työvaihe, että me ei ollaan tuolla loppupäässä hyvinkin kriittisiä omia tuotteita kohtaan, että me ei maailmalle haluta lähteä semmoisia, missä joku komponentti ei ole suorassa taikka muuten, että niitä tarkastellaan siellä tarkasti vielä. Sitten meillä on puukko niin sanotusti kasassa, niin me tarvitaan sinne tuppi. Ja tehän teette sitten vielä ihan nahasta itse nämäkin. Joo, kyllä. Tämäkin vaihe tehdään talon sisällä. Eli tässä meillä onkin mallina, tämä on japanilaisen keittiöveitsen teräsuojaa. Ja se lähtee siitä liikkeelle, että meillä on tämmöinen nahkavuota. Ja tässä onkin tämmöisellä meistillä ja tällä meistikoneella painettuja aihioita siitä nahasta ja sen jälkeen ne ommellaan ja kasataan yhteen tuommoiseksi tupeksi sitten tai teräsuojaksi. Sehän on puolet kokonaisuutta hyvä teräsuoja, että meillä on laadukkaat veitset ja puukot, niin eihän se olisi mitään, jos ei olisi oikeaa nahkasta teräsuojaa. No se on kyllä totta. Sen on huomannut, että sitten kun noita normikeittiöveitsiä, mitä aika monella on, sitten pyörii siellä laatikossa kaikki keskenään ja ihmekään, ettei ne kauhean hyvässä kunnossa pysy. Että kyllä sen on huomannut itselläkin, että näitä parempia veitsiä, mitä käyttää, niin kaikissa sitten pitää joku kotelossa tai on joku suoja. Osassa kyllä on vaan valmiina se ongelma, että niissä ei välttämättä ole kauhean hyvää sitä suojaa. Niin kuin, vaikka syö veitsikin, niin sitten joutuu erikseen käydä jostain hommaamassa sitä. Kyllä joo, että se on yksi, mitä on kanssa tuossa viime vuosina haluttu viedä eteenpäin ja tämän tyylinen malli, tämä ei ole meillä kauhean kauan edes ollut käytössä, että aikaisemmin käytettiin pöytätelinettä, mutta se on ehkä tavallaan, se ei ole niin trendi enää tänä päivänä. Se voi olla vähän aikaa se eläinpapistus. Nyt on sitten tuommoinen nahkainen versio siinä käytössä. Joo. Iso kiitos tästä makeasta kierroksesta. Tässä taas niin kuin tulee semmoinen fiilis, kun kiertää tämmöisen pajan läpi, että niin kyllä suomalaista niin kuin käsityötä osaa arvostaa, kun näkee, että miten tätä hommaa tehdään ja noiden teidän kavereiden kanssakin juttelee, niin näkee, että ne on niin kuin, näkee selvästi niin kuin monessa tämmöisissä paikoissa, että ne on ylpeitä sitä omasta työstään. Kyllä. Ja se on niin kuin tavallaan se homman suola myös sille tekijälle, että se on niin kuin, näkee sen oman käden jäljen ja sitten se, että se tuotteesta tulee laadukkaita. Kyllä se niin kuin vie eteenpäin. Ja tästä liittyen tietysti niin vahva suositus. Nyt ollaan tässä joulun ennen aikaa eletään ja vielä ehtii laittaa täältä makeita veitsiä. Nämä nyt on niin kuin äärimmäisen hyviä joululahjaideoita tulemaan. Et käykää tsekkaamassa Rosellin nettisaitit. Aika laaja valikoima, löytyy kaiken näköistä kamaa. Et täältä varmaan löytyy Booking.comiin kyllä yhdelle sun toiselle ja
Ja jatkon kannaltakin myöskin, tarkoitus on meikäläiselle sitten, vaskelaiset on pikkuhiljaa siirtynyt jo tekemään muita hommia, niin otetaan Rosellin veitset tästä nyt omaan käyttöön. En tiedä, parantaako ne mun veitsen käsittelytaitoja yhtään, mistä jokainen tuolla nyt aina kettuilee, mutta ainakin nyt se jää enää välineistä kiinni. Niin laitetaan tuohon alle myös Ale-koodi näkyviin, jolla pystyy jatkossa sitten hommaamaan Rosellilta meikäläisen koodilla vähän itsellensä parempia veitsiä ja saa ehkä pikkusen niistä sitten vielä muutaman euron pois. Tässä olisi nyt sitten haluttaisiin pikkasen laittaa myös kotiin vietävää mukaan, että laitetaan yksi tämmöinen veitsi, mitä tuolla vähän pajalla ehkä katteltiinkin, niin toivotaan, että tämmöisen myötä rupeisi se veitsen käyttötaito siinä sitten kehittymään eteenpäin. No välineistä ei jää. Eli tämä on nyt sitä sitten äsken tuolla paljon puhuttua, sanois vielä Damastia, joo. Eli siinä näkyy tommonen makea kuvio, otetaan tuosta lähikuvaa vielä, mutta aivan superhienon näköinen veitsi, niin kyllä tällä pitäisi nyt tomaatti lähteä sitten. Kyllä, ei pitäisi jäädä enää siitä kiinni, että jos ei onnistu, niin tuu poikkeen, niin harjoitellaan porukalla. Se piti vielä kysyä tästä terottamishommasta. Mä katson teidän nettisivuilta, että oliko niin, että siis teillä oli jonkinnäköinen tämmöinen terotustakuu vielä tässä ja omi veitsiin? Joo, eli meillä on totta kai, tarjotaan sitten terotuspalvelu veitsille, että ei muuta kuin käy tuomassa tähän taikka pistää postilla tulemaan meille, niin terotellaan totta kai itse valmistamat veitset kuntoon. Okei, no niin, toihan on loistava lisäpalvelu vielä sitten. Eipä siinä, tää oli todella makea kierros täällä pajalla nähdä niin kuin tätä alkuperäistä suomalaista käsityön mallia ja kiitos Markus tästä vierailusta ja katsotaan mitä jatkossa keksitään, ehkä tässä jotain yhteistyökuvioita vielä jumppaillaan näiden makeiden veitsien parissa myöhemminkin, mutta me laitetaan tällä kertaa jakso pakettiin. Sen verran täytyy vielä loppuun sanoa, että tänne jaksota katsoa, niin paistajien puolella avattiin myös juurikin meidän verkkokauppa. Sieltä ei veitsiä saa, mutta sinne tulee näkyviin ainakin meidän mertsivaatteita. Siellä on vähän suolaa ja katsotaan miten muuta kivaa, niin käykää se tsekkaamassa vielä tässä lopuksi. Sitten me laitetaan homma pakettiin täältä erään. Jes, ei mitään. Kiitoksia vaan meidänkin puolesta. Kanavat seurantaa ja Rosellinkin kanavat seurantaa ja se on moro. Morjes.